Sauna Open Air. Tampereen Hakametsän parkkialueella 7-9. heinäkuuta. Tulikuumille lauteille nousevat Five Finger Death Punch, In Flames, Bullet for My Valentine ja monet muut. Katso koko ohjelma ja osta liput osoitteesta saunaopenair.fi. Varmaan mahdoton määritellä henkilökohtaista ensikosketusta metallimusiikkiin, koska niin kauan kuin me ollut olemassa, niin meidän kotona on kuunneltu metallimusiikkia siinä, missä klassistakin. Isovelit on kuunnellut varmaan vinyylit, Iron Maidenit, Twisted Sisterit, Waspit joskus silloin. Kesällä 80, kun synnyin. Ja sitten ensimmäiset muistikuvat kylläkin, me on moneen kertaan sanonut, mutta ne liittyy kyllä sitten niin Stone-yhtyeeseen ja sen diggailuun. Jos joku sanoisi, että huutolaulun määrittely olisi sitä, että se ei aina niin kuin ole sitä nuottiin menevää laulantaa. Minä sanoisin, että Janne Joutseniemi sitä on aikoinaan tarjonnut ja me on ollut silloin 8-10-vuotias. Ja sitten muistan myös sen, että sitten kun on kuullut vaikka Enon luona Viitasaarella jotain oikeasti örrimörrik harkassia tai Napalm Deathia, niin me on ollut ihan kauhuissani penskan. Että miten tämmöistä voi olla, että kuulostaa hirveän vaaralliselle ja niin kuin väärälle. Se oikeastaan syvin vaikutelma sitten, semmoinen positiivinen vaikutelma on tullut vasta vähän myöhemmin. Metallimusiikki on aina miuta puhutellut kyllä vahvasti ihan sillä väkevällä tunneskaalalla ja siitä kun on itse ollut Vili Vilpertti ja ollut aina kova meininki ja sotaleikkejä ja sitten tietenkin iso veljeen ja heidän kavereitten ja myös sukulaisten niinku ihan tämmöinen apinointi, se on saanut niinku aikoinaan syttymään siihen metallimusiikkihommaan ja viimeistään sitten kun me ollaan päästy reenikämpälle. Minulla on ollut jotain musiikkiharrastuksia rumpujen kanssa, J. Karjalaisen soittoa ja sen sellaista. Mutta sitten kun on päässyt treenikämpälle ja soittanut kavereiden kanssa säröitettyä kitaraa, niin on huomannut, että onhan tämä nyt niinku parasta. Se vähän se myöskin särökitara on tavallaan myös peittänyt niitä mun virheitä, koska harjoittelin jonkin verran vain. Mä sanoisin, että Max Cavalera on varmaan tehnyt Sepulturalla sen minulle, että mene poika treenikämpälle ja karjo. Ja sitten se treenikämppä Lemin kokoisessa kunnassa on ollut se yksi ainoa Lemin Tapiola-talon alakerta, missä on käynyt meitä edeltävät sukupolvet ja isoveljet ja kylänväki soittaa. Että sinne me kokoonnuttiin ja stamina on aina ollut minulle se ensimmäinen ja edelleen. Että sen kanssa me ollaan niinku aloitettu ja on huutanut vuosia ääntäni käheäksi ja oppinut oikeastaan sen homman teknisesti vasta sen jälkeen, kun me ollaan ruvettu levyttämään 2007 tarkalleen ottaen syksyllä. Huutolaulaminen on alkanut silloin 15-16-vuotiaana ja me on karjunut kurkkua kipeäksi, se on ollut tuskallista, kyllähän siihen liittyy siis niinku kuparin makua kurkussa ja sitä, että oikeasti ääni on maassa monta päivää. Mutta se on ollut, se on sitä nuoruuden raivoa ja se on ollut, se on tuntunut joltain, se on ollut semmoista, että nyt ei hyssytellä, että se mitä koulu yläasteella lauletaan, niin se on sitten jotain niinku oikeaoppista ja hienoa, mutta nyt vedetään niinku kunkin hommalla. Sen on täytynyt koskea ja sitten vasta myöhemmin oikeastaan, kun on tullut tavallaan vähän tulosvastuullisemmaksi, on joutunut opettelemaan sitten oikeitakin laulutekniikoita. Mutta kyllä se itse ilmaisu huutamalla, se on aika primitiivistä ja edelleen diggailee siitä, kun joku oikeasti tulkitsee sinulle sen asian, niin kyllä siinä pitää vähän olla verta. No jollain tapaa me voisin verrata sitä, että jos vaikka yhtye harrastaa moshaamista ja kovaa fyysistä liikuntaa, niin siinä vaiheessa, kun on tehnyt tarpeeksi keikkoja, vasta silloin siellä löydät sen oikeaoppisen tavan tehdä niitä juttuja, koska itse me just nyt tässä spekuloitiin pitkän keikkatauon jälkeen stamina-ukkeleiden kanssa, että eihän tätä voi reenata mitenkään, ei näitä niskoja voi reenata missään kuntosalilla, niitä voi verrytellä, mutta se oikeasti joudut tekemään sitä todella epäsymmetristä liikettä ja tämmöisiä niinku
voltteja melkein lavalla, että se parkkiinut siihen, mitä se on se homma oikeasti. Et se on se oikea oppinen omasta mielestäni ja minulle sopiva laulutekniikka tullut vasta kunnon keikkailun myötä. Ja sitä me ollaan tehty niin kuin säännönmukaisesti vasta, sanoisin, vuodesta 2003 tai 2004. Väittäisi jotain tällaista. No ensimmäiset ulkomaanrundit Staminalla, eli samaan aikaan myös pidemmät kuin pelkästään viikonloppukeikka Suomessa, niin ne on tapahtunut 2007 ja kierrettiin silloin Baltiaa ja Saksaa. Ja kyllä se varmaan hermostutti vähän, että miten tämä nyt tulee menemään, koska se on kuitenkin niin kuin joka päivällä on tehtävä se ja silloin se oli jo kuitenkin niin sanotusti bisnestä. Tai siis ainakin siinä mielessä, että ei halunnut olla se heikoin lenkki, niin hyvin se meni heti. Se meni heti hyvin, plus että onnekseni myöskin siellä omaksuin jotain semmoista, miten ehkä vaistonvaraisestikin lähti suojelemaan omaa ääntä. Ja jotain semmoisia oppeja, mitkä ne ei ole niin tiedostettavissa olevia. Ne tulee sitten vaan, ne tulee siis erheen ja onnistumisten kautta. No hiilihapotetut juomat on ollut vähän big no-no, koska röyhtäisee. Ja sitten kahvi kuivattaa. Tosi paljon pitää juoda vaan nestettä. Myös Anssi Kippo antoi minulle joskus studiossa sen vinkin, että kun meet laulamaan pitkäksi aikaa studiokoppiin, niin juot vettä. Ja juot vaan vaikka niin kuin joko kylmää tai kehonlämpöstä. Kuivattavat asiat huonoja. Semmoinen vinkki on hyvä. Yksi hyvä ystävä antoi vinkin joitain vuosia sitten, että salmiakki on semmoinen, että sitä kun imeskelee, se tekee semmoisen pienen kalvon tonne kurkkuun. Sitä voisi laulajat koittaa. Näitä kikkoja me on tehnyt. Ja yksi tärkeimpi on sitten niin kuin ihan ylävartalon venyttely. Et enemmänkin kuin se, että mitä varoo juomasta tai syömästä, on ehkä se, että kuinka vaan niin kuin pikkasen lämmittelee sitä. Niin hassua kuin se onkin, niin joskus Staminan keikat onnistuu oman vokaalisuorituksen kanssa niin kuin parhaiten kylmiltään, mutta sitä on pitänyt pohjustaa myös sitten sillä niin kuin nimenomaan parkkiintumisella, että on ollut pari keikkaa alla. Paras on, mä sanoisin, että venyttely. Mä teen niskat moneen suuntaan, mä teen hartiat, kylet, selkää. Mä koitan vaan lämmittää yläkropan siihen, että kun mä käyn siihen soittoasentoon, niin sitten siellä on joku pohja, mistä lähtee ponnistamaan. Ja sitten nimenomaan nesteytys on tärkeä ja nimenomaan vettä. Vanhemmat on aina diikkaillut Staminasta. Isäni oli kirkkomuusikko ja kanttori ja laulumies itsekin. Hän ei sillä tavalla ehkä analysoinut sitä niin korkeaksi kulttuuritaiteeksi. Et meillä oli vähän näkemyseroja siitä, että mitä on oikea musiikki ja mikä on sitten niin oikea musiikki. Mutta hän aina komppasi sitä, että tehdään esiintyvää taidetta ja ollaan lavalla ja tehdään sitä niin isosti ja omalla äänellä. Rehellisesti tuodaan sitä. Mutsi, terveisiä vaan, on aina kompannut Staminan tekemisiä kovastikin ja se on edelleen ilon aihe tässä 41V jollain tapaa tuottaa iloa ja mielellään niin kuin ylpeyden kautta sitten, niin kuin, että ollaan näkyvillä. Aloitteleva huutolaulaja tarvii paljon aikaa sille hommalle. Sanoisin, että ei kannata yrittää apinoida niin paljon. Me itse on apinoinut Devin Townsendia. Lähdin aika vaikeasta päästä aikoinaan ja Max Cavalera ja muut, mutta sitten täytyis löytää se oma ääni. Se oma ääni on semmoinen, että kun joku laulaa lavalla, niin se näkee, että tuo ei yritä matkia ketään. Eleet ja muut ilmeet, mitkä liittyy äänen tuottamiseen, että se ei olisi keneltäkään matkittu, vaan se on se sisäinen ääni, mikä sieltä tulee, koska rehellisyyden kuulee heti. Ja jos tuntuu siltä, että haluaa huutaa, niin kyllä se rupeaa tulemaan siellä, mutta treeniä se vaatii. Se on, äänijäntet on lihaksia siinä mitkä tahansa, ja siihen tarvitsee treenaamista. Ei se myöskään ole se laulajauran valinta, niin kuin en suosittele. Mutta no jos ei mene telkkariin niin suoraan kilpailemaan, niin sitten se on ihan ok. Treenikämpän kautta. Sauna Open Air. Tampereen Hakametsän parkkialueella 7-9. heinäkuuta. Tulikuumille lauteille nousevat.
Five Finger Death Punch, In Flames, Bullet for My Valentine ja monet muut. Katso koko ohjelma ja osta liput osoitteesta saunaopenair.fi.